Niin Kertti, Katso. nyt olemme laivalla. Kyllä. Tätä on sensuroitu, tätä ei näytetä kellekään, saatana. Ei, meillä on täällä Joo, ei tässä mitään juomaa. Kattokas nyt vähän viunaa. Sitten täältä löytyy kaljaa meille. Tää hyttihän on persestä. Tää hytti on pieni, mutta... Vittu, mä kesti puoli tuntia löytää tää saatana homohytti. Tuotteen me ollaan otettu vielä lyhyet, saatana. No vittu, tuoppi alkaa olla kännissä. Joo, mennään kohta sitä Vähän lisää juomaa. alkoholia. Niin, me mennään baariin ja me sitten jatketaan taas tätä videon tekoa. Aika pitkään. Aika pitkä. Niin kauan kuin tää kestää. Niin kauan kuin... Ollaan se niin kauan kuin ei sammuta. Niin. Okei. Mutta seuraavassa videossa näemme taas. Hei hei. Ei vittu.